Keltainen leski on Vares-sarjan 11. kirja. Se julkaistiin vuonna 1999 ja siitä tehtiin elokuva vuonna 2004 nimellä Vares, yksityisetsivä. Kirjan on kirjoittanut Reijo Mäki. Kirja on painettu Otavan kirjapainossa Keuruulla. Reijo Mäki on syntynyt vuonna 1958 maanviljelijäperheeseen Siikoisissa, Pohjois-Satakunnassa. Ylioppilaksi Mäki kirjoitti vuonna 1977 ja samana vuonna lähti opiskelemaan Turun kauppakorkeakouluun, jossa valmistui kauppatieteen maisteriksi vuonna 1982. Hän oli Postipankissa markkinointitehtävissä ja kirjoitti samaan aikaan kirjoja. Nykyisin Reijo Mäki on vapaakirjailija ja asuu Turussa. Mäki on kirjoittanut ainoastaan jännityskirjoja. Hän sai suuren suomalaisen kirjakerhon tunnuspalkinnon vuonna 1996, että 2013 Suomen dekkariseuran vuoden johtolankapalkinnon seriffikirjallaan. Ja seuraavaksi vuorossa haastattelu. Lämpimästi tervetuloa Reijo Mäki. Kiitos, kiitos. Mä katselin tilastoja, sä olet Suomen vankiloissa. Suomen vankiloiden kolmanneksi luetuin kirjailija. Se on kyllä pieni pettymys, kyllä siinä olisi halunnut kyllä niin kuin vähintään hopealle päästä, mutta tämä oli pieni takaisku. Mutta ilmeisesti kuitenkin monet, jotka ei muuten lue esimerkiksi, tai niin lukee sun kirjaa, ainakin siitä niin kuin myyntimääristä päätellen yli 1 000 000 kappaletta Suomessa. Siis... No, tällä hetkellä ilmeisesti se summa on, painosten määrä on joku 1,5 miljoonaa, että about 1,5 miljoonaa. Niin, sä saat euronkin jokaisesta, niin sä olet rikas mies. Niin, no nää nyt ihana, aina nää kaikesta ihan ei saa ihan täyttä hintaa. Mistä sä uskot sen johtuvan, että vangitkin lukee sun dekkareita? Saattaa johtua myös siitä, että siellä on ainakin uskottavia rikoksia, koska tuskin ne mitään niin kuin ihan hölmöjä rikoksia jaksais lukea. No vangeillahan on tätä aikaa, mun käsittääkseni aika hyvin, että they are doing time, niin kuin ruotsalaiset sanoo. Että siellä tietysti dekkaripoikineen varmaan uppoaa ja tässä on tietysti myös ollut havaittavissa aina tällaista harrastusta, että joskus sieltä tulee kirjeitä tänne mutkan kautta, Otavan kautta kotiosoitteeseen ja tällaisia kontaktikuvioita. Ja ne on sitten taas sellaisia hiukan arveluttavia, tietysti ihmisille haluaa olla niin kuin ystävällinen ja kohtelias ja periaatteessa mä aina niin kuin vastaan, jos joku mulle kirjoittaa ainakin jonkinlaisella lipulla tai lapulla, mutta että nämä on... Siellä joku henkilö saattaa ilmoittaa, että hän haluaa auttaa mua mun ammatissani, mutta se lähtee siitä, että Nightwishin uusi LP on syytä tulla viikon sisällä Saramäen vankilaan ja siitä sitten lähdetään. Ja jos se niin kuin lähtee tähän kuvioon mukaan, niin siinä saattaa tulla ongelmia jossain vaiheessa. Hänkin pääsee joskus ulos, taikka hänen kaverinsa voi tulla soittaa ovikelloa, että oli raaputettu tämä CD. Reijo Mäki julkaisi esikoisdekkarinsa Enkelin pölyä vuonna 1985. Ja sen jälkeen häneltä on ilmestynyt kirja joka vuosi. Hänen kirjoittamien vareskirjojaan ovat Moukan peli, Sata kiilauloi yöllä, Marraskuu on musta hauta, Tsukkanahokäärme, Jäätynyt enkeli, Kuoleman kapellimestari, Vares ja Kaidantien kulkijat, Enkelit kanssasi, Pimeyden tango, Pahan suudelma, Keltainen leski, Mullan maku, 13 yötä, Blackjack, Huhtikuun tytöt, Nuoruustango, Hard Luck Coffee, Uhkapilimerkki, Lännen mies, Valkovenäläinen, Kolmijalkainen mies, Musta siipi ja Seriffi. Ja kahdesta Vares-kirjasta on tehty näytelmä. Kirja on käännetty tähän mennessä ruotsiksi, saksaksi, tanskaksi ja viroksi. Päähenkilö on Jussi Vares, jolla on 40 kriisi. Eeva Sunila on työhönsä kyllästynyt opettaja ja entinen kensartti. Mikko Koitare on lahjattu poliisi, jolla on perhe. Hillosilmä ja Tetsuo ovat 2 palkkamurhaajaa, jotka haluaisivat käydä Japanissa. Ifigenia on Anteron entinen tyttöystävä. Miesman on rikollispomo, joka seurustelee Ifigenian kanssa. Kirjassa oli hyvin monimutkainen juoni. Eeva Sunila on menossa naimisiin vankilassa olevan Antero Graafin kanssa, joka on varastanut 13 miljoonaa euroa venäläiseltä mafiajärjestöltä. Eeva auttaa miehensä pakoon, päästäkseenkin rahakätköön ja uuteen elämään.
Ifigenia kertoo rahoistaan Miesmanille. Miesman tahtoo myös rahat, jotta voisi palauttaa suhteensa Venäjän mafian kanssa. Ja lähettää Ifigenian Anterolle, jolla on tunteita entistä eksänsä kohtaan. Eeva huomaa Anteron käyttäneen häntä hyväkseen, kun Ifigenia, Hillosilmä ja Tetsuo tunkautuvat motellihuoneeseen. Eeva saa Vareksen auttamaan rahasaanin paikantamisessa, ja he löytävät kätkön ennen muita. Tetsuo ja Hillosilmä osuvat paikalle ja he vievät heidät pakettiautoon, jossa Ifigenia ampuu Anteron. Miesmanin joukko aikoo tappaa Eevan ja Vareksen. Sitten Mikko Koitare tulee hakemaan rahojansa Miesmanilta, koska oli pitänyt poliisit kaukana tästä asiasta. Mikko Koitare ei kestä viettomia kuolemaa ja ampuu Miesmanin että Ifiganian ja saa myös itse surmansa. Eeva ja Vares jakavat rahat. Eeva lähtee ulkomaille ja Vares jää Suomeen. Ja viimeiseksi otamme Vares, yksityisetsivä Triderin. My name is Vares. I'm a private eye. I thought I knew that in this line of business you only work for money. Until in the rainiest summer ever, my road crossed with Eva's. And a man can be blinded by love. I entered a game of danger with a lot of strange pawns. Embezzled millions of the Russian mafia, shotgun weddings, and a dumb but deadly pair of killers for hire. And they're cold as icebox. The ever-falling rain took on a red and sticky substance. And it was easy enough to dig holes into the wet soil. But I had no regrets. A poor man can only lose the dame he loves, and his honor. Da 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 da. Yeah, that's the end.